Gravitaatioaaltojen havaitseminen on tuonut meille tietoa siitä, miten alkuaineet syntyvät maailmankaikkeudessa. Näistä alkuaineistahan siis koostuu maapallo, ja nyt erityisesti raskaiden alkuaineiden synty on ollut ongelma. Mutta 2015 havaittiin ensimmäisen kerran gravitaatioaalto, joka oli kahden mustan aukon törmäyksestä. Siitä ei kuitenkaan valoa nähty, mutta 2017 oli kahden neutronitähden törmäys, ja siitä saatiin valo näkyviin ja spektri, ja näistä spektreistä todettiin, että se tuottaa näitä raskaita alkuaineita, joiden alkuperää on tähän asti ihmetelty, ja nyt tiedetään, että nämä neutronitähtien törmäykset ovat tärkeitä meidän maailmankaikkeuden kehityksessä.